Nytpä se on tilanne vakava ja olisi tarkoitus aloittaa tervantekokokkeilu. Tuossa on vanha veevarrojan pönttö ja tässä on siitä pöntöstä pohja. Ja minä siihen panin tuommoisen putke, että se lirittää se terva siltä tulla poikkeen ja vähän tuommoisia tukikulmaraatoja tuohon pohjaossuuteen. Tämä vaan, minä kaivan sen maahan sillä lailla, että se pysyy siinä paikallaan ja sitten nostetaan traktorilla tämä yläosa siihen päälle. Tämä on hakattuna vasaralla paakutettu täytteen tervaksia, että ne pysyy siinä, vaikka tämän kääntää ylös alasi. Sitten vain pitää savella tiivistettyä reuna, että sinne ei ilmoa ota siitä reunan välistä. Ja. Tuolla on sitten kattopellistä väännetty tuommoinen putki, että tuo pannaan siihen ulkokuoreksi. Niin silloin se ei ota ilmaa, tai se liekki ei siitä lähde siitä tuon tervankeittopöntön ympäriltä karkkuun, vaan se lämmittää mahdollisimman tehokkaasti sitä pönttöä sitten. Tuolla lailla on nyt pönkätty tuo pöntön pohja tuonne. Betonipalaa sillä pantu noihin korvakkeihin alle noin tuolleesti, että se luulisi, että se pysyy siinä nyt sitten. Ja poistoputki mennöö ojaan, jos sattuu tulemaan liikaa sitä tervoa, niin sankko mennöö täytteen. Tähän tulloo pelti nyt päälle, mikä estää sen, että ne hiilet puttoo sitten tuonne pohjalle ja tuki sitä laskukanavata. Mikä on tuo putki. Niin. Se pitäisi tältä välistä sopia menemään se terva, mitä siinä tullaan. Nyt kai se pitäisi nostaa sitten tuo pönttöraktorilla tähän päälle. Ei löytynyt savve. Kaikki minun saviset ojanpohjat, niin ne on niin kuivia, että niistä ei suonut sitä savvea oikein semmosessa muodossa, että sen saisi tuonne väliin survottua. Se on nyt lapioitava tätä mursketta vain tuohon sen verran paksu kerros tähän reunaan, että se tiivistää sen. Ja. Sitten se on pärjättävä sille. Sehän rupesi heti kuohumaan tuo terva tuossa. Kaipa näistä irtoa tätä tavarata. Hyviä syttyjä ainakin on. Tässäpä se tämä lauantai-ilta nyt männöökin sitten. Toivottavasti pitää nämä peltiruuvit tässä. Ne jos ratkii ja aavetaan, niin sitten tässä ollaan kuusessa. Sieltä vain tulloo tuommoista öyhyä. Ihan se jo tervalle haiskahtaa tuo haju, mitä tältä tulloo.
alkaa ihan jo makkaran nälkä tulla, kun tämmönen nuotion pauke kuuluu. Maistetaanpas tää ommo superkalli. Nyt rupes hiivat nousemaan tuolta pullon pohjasta, kun se rupes kuohumaan. Just kerkesin tuopillisen koattoon ennen kuin tämä alkoi kuohumaan ja kuhisemaan. Tähän tuli tämmöstä hölökkäjuomua, mikä on vähän tämmöstä niinku lonkkua. Yllättävän hyväksi on tuo maku muuttunut, kun se on viikon ollut tuolla viileessä. Tämä kyllä alkaa muistuttaa jopa vähän etäisesti ihan oikeeta kolmoskallintaa. Tuommoista makkarata otin tuohon kaljan kaveriksi. Sitten paista. Ei saatana, sieltähän tullaa jo öyhyä tuolta putkesta ihan loröttää. Makkaranpaisto on vielä kesken. Nyt pitää yrittää suoha tämä tuonne äkkiä. Melko lämmin on, kun tämä pelti kuumottaa tässä, niin on kyllä pikkusen tukalat olot. Sehän tullaan ihan solokennaan. Voi jehna! Minä en olisi uskonut, että tieltä tullaan yhtikäs mitään, kun nuo on nuo tervakset semmosia 20 vuotta vanhoja perintötervaksia. Naapuriukko on sen, hänen isä on ne niin kuin joskus kaiten nikkaroinut aikanaan ja nyt vasta tuli näihin aika joutua tähän tervan polttoon. On joskus se tullaan näillekin se aika. Kun vaan riittäisi tuossa minun kattilassa tilavuus. Tässä pitää ruveta ehtimään. Se nyt saapin viileenä mennä tämä karski. Isompata pönttöä kaiken vaan. Löysinhän minä sankon tuohon. Siihen ei varmaan ihan mitään muovisankkoa kannata laittaakaan tämmöseen. Joo, vitsi. Perkele, kun meni silmään tuossa. Yeah. Tervistä tullaan sieltä. Oh jee, en minä ois uskonna totta tosiaan, että tämä onnistuu. Se vain näyttää onnistuvan. Joo, nyt kun on sankko, niin nyt makkaran paistuu. Nämä karskit on kyllä piru hyviä. Just nuo juustojalapeina.
Siinäpä on tervo. Ja uutta tulloa koko ajan. Tämä koko tervan polttohan perustuu siihen, että voidaan paistaa makkarata aina ja juua kaljaa tässä samalla. Minä meinasin, että minä kokkelen tehdä tervamaalia tuosta, mitä tulloo. Siihen pitäisi tärpättiä ja vernissata lisätä. Oikeissa suhteissa. Saisi sitten noita hirsihupatuksia, mitä on sorvaillut, niin käsitellä sinne. Se taittaa se tervamaali kaapassakin olla, kun sitä ostaa 10 litran sankon, niin 150 se sankollinen. Nythän se näyttää sopivalle. Nyt se jääpi kiekko väliin. Siellä koho lämmittää tervapattoa hyvästi. Tulkohan pantua vähän liikkoa lämmityspuuta tuonne palaamaan, kun rupesi tuota savua tulemaan tuolta putkesta ihan torvella. No harjoituspöntöllinenhän tämä on. Seuraava sujuu jo paremmin. Kuinkahan paljon tuossa karkkoo höyrynä tärpättiä? Minulla oli tuolla pöntön yläosassa toinen putki lähössä, mihinkä minä ajattelin panna semmoisen jäähyttimen niin kuin pontikkapannussa, että siinä olisi hanasta pannut vettä menemään ja olisi jäähyttänä se höyryn. Vaan sitten minä rupesin ajattelemaan, että jos se siinä vaiheessa, kun aukaisi tuo alaputken, niin saati ilmoja sieltä. Räjähtää paskaksi koko pönttö, niin minä sitten hitsasin kiinni se yläreijän sieltä. Mutta, en tiedä, voisiko sen panna sen jäähyttimen tuohon alaputkeen. Jähmettyykö se tuo terva siihen sitten siihen jäähyttimeen. No tärpättiähän tarvitsisi, jos sitä maalia tekee. Ja sitä tietysti saisi tästä samasta prosessista otettua talteen. Ehkä. Sitä pitää ehkä kokeilla seuraavalla pöntöllisellä. Meinaspa tulla supervarssi tästä hommasta, kun tuo minun helvetin sankko vuottaa. Piti äkkiä ruveta peltipönttöjä ehtimään, että mihinkä se sua on tuo tavara kuajettua. Onpa tämä on ihan mennyt nihkeeksi tervaseksi tämä heinikko, kun se tuo höyry on puhallanut tähän. Oho. Tämäpä oli yllätys. Nyt on kengän pohjat tervattu hyväksi. Siihen on varmaan ruvettava se jäähytin rakentamaan. Suohan kaikki herkut talteen tuosta. Voi vitsi, että mennä silinnään tuossa. Joo. Tuon näköistä lölliä siltä tullaan. Lölliä lentää. Haiskahtaa kyllä aika hyvälle. Ihan niin kuin tervalle. Pitää ottaa tätä tervoa tämmöisiin permanäätepurkkeihin. Niin saapi jakko kylän miehille ja tuttaville semmosia nääteputeleita.
Nyt on ollut 3 tuntia tulee tässä, niin alkaa tuo lirittäminen hiipua tuossa putken päässä. Se alkaa vissi olla vinaalissa tämä savottanut tältä erään. Ihan kivasti sitä tuli. Mitä tuossa on? Olisiko 3 ja mitä siinä olisi 6? Minä veikkosin, että ehkä kaikkiaan tullut 10 litraa. Tuossakin on 1 kattilallinen. Ja seuraava pöntöllinen tehdään vähän toisella lailla, että panna se jäähytin tuohon putken suulle vielä lisäksi. Sitten tuota hiekkoa tuo lisää, että ei nuo hiilet karkkoa tuolta alta. Lähtee heti valumaan pois tuosta reuna alta. Ihan mukava kokkeilu.